Terveiset täältä messuilta ja tässä on tämmönen pikku messutarjous sitten VK Storen osastolta. Ja koskee vain messuja. Eli täältä kun tulee ostamaan, eli ensimmäinen joka tulee ostamaan Hummingbird Mega Plus jonkun niistä laitteista kaikuluottamista, niin sille lähtee vähän sitten lisätavarata mukaan. Eli Hummingbirdin huppari, Hummingbirdin pipo, Bluetooth kaakosäädin ja tuupi. Bluetooth kaakosäätimellä voit vaihtaa esimerkiksi herkkyyttä, vaihtaa taajuusalueita ja vaihtaa näkymiä. Voit myös ohjelmoida kaakosäätimen lukuisia eri muita toimintoja. Tervetuloa vaan VK Storen osastolle.